Morjesta ja tervetuloa takaisin tahkuumisten pariin Dextan kanssa. Ja täällä me ollaan meidän uuden leirin tykönä nyt sitten. Ja täällä oli muutama juttu, mitä voisi käydä vähän kattelemassa. Oho, ja sitten ottaa tehtävääkin vastaan. Hello. Hello. Like your new home? I won't miss that other place, that's for sure. Keep your nose clean. Anyway, I won't disturb you. All right then. Itse asiassa tässä vähän niin kuin lähti yksi tehtävä jo käyntiin, mutta mä sain ilmeisesti peruutettua sen, että se ei sitten aktivoitunutkaan. Mä en mennyt mitenkään ottaa sitä edes vastaan, mutta se vaan lähti. Ja itse asiassa tässä on sivutehtävä. Otetaan vastaan tää nyt ainakin. Tiedetään vähän, mitä mä meinaan tehdä ilman kuvauksiakin. Katsotaan. Herr Strauss. How are you enjoying yourself here? Well enough, I guess. And you? Well, it turns out the pursuit of freedom is not a cheap business. Not for us, and not for some of the locals. Sharking already. I prefer to call it banking. You ain't the one handing out the beatings. No, but I am the one feeding the women and children in the camp. What choice do we have, Mr. Morgan? I don't know. Well, come on then. Tell me who. Here's the list. Refinery worker turned hunter by the name of Vinton Holmes. You'll find him up in the hills north of Strawberry. Ah, an apprentice undertaker. This one working in Rose. His name was Gwen Hughes. And how many of them do you think will be able to pay? With enough encouragement, both of them. Okei, siitä saatiin nyt sitten seuraavat tyypit, jolta lähtee vähän rahaa hakemaan. Joo, mutta ne mä teen ilman kuvauksia, ne ei ole nyt ehkä sellaisia, mihin tarvii tässä pelailusarjassa keskittyä niinkään. Tää näyttäis nyt kyllä, kenes tää on? Vähän näyttäis kyllä ton Dutchin majalta toi. Ja no sitten täällä olisi tämä varsinainen pääjuoneen liittyvä tehtävä tässä kohti. You put that knife down or you could be missing a hand. What is wrong with you two? I ain't chopping vegetables for a living. Oh, I'm sorry, madam. Was there insufficient feathers in your pillow? I ain't lazy, Mr. Morgan. I'll work, but not this. Well, ain't cooking work? My husband and I, we shared the work. All of it. I was out in the fields. I can hunt, carry a knife, or use a gun. But I tell you, you keep me here, I'll skin this fat old coot and serve him for dinner! Watch your damn mouth, you crazy goddamn fishwife! Enough, both of you! Well, come with me then. You want to head out there, run with the man? So be it. But we do more than just hunting. We're hunted. And them things hunting us, well, they got guns of their own. I ain't afraid of dying. Good. You need anything, Mr. Pearson? Maybe me and Mrs. Zad are gonna take a little ride. Yeah, sure. Here's my list, and can you post this letter for me while you're there? Sure. Come on, princess. Are you coming with me then, woman? So I've graduated from chopping vegetables to shopping. Shut your goddamn mouth. Eikös toi nyt ollut se nainen, joka me siinä ihan alussa kohdattiin ja sitten vahingossa poltettiin sen talo ja kaikkea. I guess. But I ain't no scullion. And I sure as hell ain't taking orders from that sweating half-wit. I guess we all gotta do our share, princess. Where's that letter? Are you reading his mail now? Oh, robbing and killing's okay, but letter reading's where we draw the line. No, katso nyt sitten.
Dear Aunt Kathy. You are something else. I haven't heard from you in some time, so I pray to the Lord above that your health has not deteriorated further. Blah, blah, blah. It's boring. Ooh. Wait a sec. Listen to this. Since we last corresponded, I have traveled widely, making no small name for myself. Before you ask, I am still yet to take a wife, but I can assure you it's not for a lack of suitors. You ever actually even talk to a woman he ain't paid for? Oh, look, we're all hiding behind something. And what's this? Return to Tacitus Kilgore. Oh, that's Dutch's idea. All mail to be sent to the same alias. Whenever we set up somewhere new, Strauss, he heads into town. Tells him to start expecting mail from a Tacitus Kilgore, whatever they changed it to. Here, give me that back. We got work to do. Okei, okei. Vähän luetaan siinä toista kirjeet. Naureskellaan Mr. Pearsonille. Taas vähän vauhtia tähän hommaan, kun teitä nyt näköjään juttelekaan sen enempää, niin... Kunnon laukkaa vaan. Olisin voinut tietysti katsoa vähän sitä listaakin, minkä se antoi, mutta mä luotan siellä tää peli varmaan ohjeistaa, että mitä kaikkea meidän pitää ostaa, niin mun tarvii erikseen niitä listoja katsella. Sitten pistetään toi kirje menemään eteenpäin. Nyt ollaan Roachissa, siihen me tarvittiin viimeksi lopetellakin. Voidaanko jättää nää tähän? Eikö? Mihin mun pitää Outlaws. Not idiots. We rob fools that rob other people. These people, they're just trying to get by. So you head on in there and you buy some food to eat. No guns. You're sure? This time, there'll be time for killing soon enough. What are you doing? I'm gonna go check the mail. Nothing exciting. I'm running out, Rose. Get him right here. Joo, post office on tuolla. Tuolla päin, tuo lähti tekemään niitä ostoksia, niin voidaan hoitaa tää kirje. Onkin aikamoinen naikkune. Mun mielestä ne oli joku muukin tuolla leirissä, mihin mä oon vähän... kiinnittänyt huomioon. It's an ointment, all right? For a private matter. Now, I really must be going. Don't mention this to Vera. Jotenkin vähän jäi kiinnostaa, mistä noin jutteli, mutta keskitytään nyt tähän tehtävään. Oho. Jos ovet kiinni, niin mä voin juosta tuossa taas sillä näyttävästi sisään. Noin. Aina pakko juosta näihin tollain rymistä. Can I help you, mister? Yes, mulla... I would like to post a letter. All right. Okei, okay, tosta noin. Sitten toi lähetetään. Noin. Okay, no trouble. Thank you. Hei, mulla on ollut... Hei, but... Mä halusin katsoa, että mulla on Bounty. No ei näköjään ollut. Kaveri vaan lähti meneen kesken asiakaspalvelutilanteen. Noi, terve, terve. Mister? Hello there, mister. Kille mä moikkasin? Hei, voiks mä soittaa tätä? Vitsi on siistiä. Tosikin on tuommoinen känninen ihminen, niin mun... vähän kilkauttaa tätä tästä näin, niin se heräis. Jos se ampuisi, niin se varmaan pitäis kunnon meteli. Ei nyt ruveta tuhlaan panoksia, sitä paitsi meillä on vähän niinku annettu se ohjeistus, että me ei ammuskelta sitä. Listen, lady, I got it all in the wagon there. I could train my goat to do this faster. Mitä täällä nyt oikein? Se nyt aiheuttaa ongelmia tuo kaikille. Mitä? Vitsi, mä ajattelin, että tuleeko koira kimppu. Here. Take that for yourself, okay? Thanks. We'll give it back then. Jesus. I didn't ask for his goddamn help. I'll be damned. Vitsi, saa... Tää on rakastus suhu.
Ei vaan pysty juttelemaan mitään. Onks kaikki kunnossa niin mun? Okei. Come on, lady, get a move on. I like Sadie, not lady. I know. Sadie, lady. So, you get everything? I think so. And some new clothes, I see. Don't start. I can wear what I damn well want. Like I told you, my husband and I shared all the work. I wasn't some little wife with a flower in her hair baking cherry pies all day. Yeah, I don't doubt that. You sure look the part now. Won't be long before you're smoking cigars and playing the harmonica. I'll have you know, I used to love playing the harmonica before. Well, my house and everything I own got burned to the ground. I know. I'm real sorry about what you, you know. Maybe I'll keep my eye out for another one. I don't want no pity. Just treat me equal and know nobody's taking nothing from me ever again. Mm-hmm. Just don't kill the camp cook. Please. Hey there! Stupid old. Hey. What you folks up to? Just heading home. You're in Lemoyne Raider country. Keep it cool. You need to pay a toll to pass through here. No. I don't think so. You don't think so? Shady. Why don't you pull over right now? Pull over? That's what I said. Hey, how's about this? Oi. Think you're landing rickets. Oh, shut up. I'm gonna run this son of a bitch down. Easy. Well, you wanted to see some action, lady. Now you got your wish. Viittä niin, actionit käynti. Ei tuu ainakaan tän, tän likan kanssa tylsää. Oho. No. There, see? Oh, God, down. I think we're good here, Arthur. I'm shooting. All right, I'll drive us back. Siisti kun joku muu on kerrankin ohjaksissa. No, ei tarvii itse ratsastella. Why? Because you've caused enough trouble already. I'm fine. No niin, let's go. We showed those bastards, huh? Remind me not to get on your bad side. And they was clearly planning to bushwhack us. Did good. But that's a lot of mess to make near camp. Never gonna get there at this pace. No, mulla on vähän meni ohi, että mä ratsasta. Are you gonna tell Dutch? Maybe. If he asks. But maybe not. Hey, you want me to drive? So who did they say they were? Lemoyne Raiders? Yeah, something like that. Who knows? Anyway, don't you go ribbing Pearson about that letter. How dare you? I wouldn't dream of it. Right, you wouldn't. I have traveled widely, making no small name for myself. I won't be giving you no mail to post anytime soon, that's for sure. I just want to peek in that journal of yours. The mind boggles. Not a chance. Tämä on kyllä asiallinen nainen. Ei ollut kyllä tylsä reissu ollenkaan. No, kova liikka pystyy pitää puolensa näköjään. Tilanteessa kuin tilanteessa. Ja komeet kuteetkin söi tässä vielä päällensä. No niin, mut palautetaan se nyt tänne leiriin ja katsotaan mitä me sitten seuraavaksi keksitään. Tää lähtikin viemään itsestään tänne päin. Mihin mä nyt jätetään tähän vai? You didn't get yourself killed then, Miss Adler. Not quite. Well, I'd like to say I missed your refined conversations, but I'd be lying. I enjoyed myself out there. Yes, we, Mrs. Adler did okay. At shopping? Yes, at shopping. Thank you, Mr. Morgan. Don't mention it.
I would ride with you again, Mrs. Adler, if you will ride with me. Maybe. If you prove you can handle yourself. Well, they say I lack finesse, but I ain't afraid of gun smoke. We got this, Arthur. You've already done me a big favor today. Okay, Miss High and Mighty. And nice pants, by the way. Oho, sotis Silveriin näköjä. En tiedä, en mä jaksa katsoa noita arvosteluita, kun mä haen niitä kultamitalleja, niin... Hetku, onko sulla jotain asiaa vielä? Next time we run an errand together, remind me to pack more bullets. Come on, Arthur. Don't pretend that wasn't kind of fun. I guess. Mikä meteli täällä oikein on? Kouhee saakeli. No en tiedä. Mutta ilmeisesti... Onko meidän leidissä nyt se tilanne, että täällä ei saa enempää tehtäviä? Kyllä täällä joku ryöstöjuttu olisi ollut, mutta se on taas sitten sivutehtävä. Hetkone, onko tässä nyt tää meidän leirin tilanne? Hey, Arthur. In the ship now, Mr. Morgan. In the ship. We're drowning in mud. For a man of the cloth, you have quite a way with words. Words are the very least of my problems. The very least. I'm sure. Okei. Okay. Mä en nyt mitään ryöstöjuttua. Tää oli ilmeisesti se ryöstöjuttu. Missä se on se, että me päästään lahjoittaa tähän leiriin juttuun? Se on varmaan... Olisiko se täällä? Täällä päin. Tää on mulle vielä... outo tää leiri, kun mä... yhtään kattelut tätä ilman kuvauksiakaan nyt tänne. Tässä. What do you think? What do you mean? About those two families. The rich ones in the big houses. I don't know. Go have a look around. See what you can find out. Calmly, I mean. Sure. Dutch and I, we both think there's money to be made. I hope so. I'll see what I can find out. Okei. Okay. Mulla on 835, leirillä on 73. No, keskitytään tähän nyt. Eli... Eetä. Ja katsotaan, onko meillä uusia päivitys. Eiku, ei me tätä nyt pitänyt. Toi. Tää piti katsoa. Että onko meillä uusia päivitysvaihtoehtoja tullut tänne? Tuosta voidaan ottaa noin täyteen. Ja... Hetkonen, on täällä joku. Ajo Boatford. Aa. 360. No käytetään nyt. Noin. Saatiin vene meidän leirille. Jolla tehdään jotakin. En tiedä mitä, mutta jotakin. Ihan varmasti. Muita päivityksiä ei sitten ollut avoina. Selvä. Noin. Ja nyt sitten näköjään vähän laskeutuu aurinko. Mä taidan vetää unet tässä välissä ja sitten me voitais... Katsotaas. Mikäs tää on? Kuka on Grace, en tiedä. Joten mennään Dutchin tykö. Sitten kun on saatu unet vedettyä tosta noin, waypointtia. Mä käyn tosiaan vetään nokoset, missä se meidän teltta nyt olikaan. Ja siirrytään suoraan tästä kohtaa nyt siihen, kun mä saavun sinne Dutchin tykö. Tässä onkin nyt joku muu juttu välissä. Tässä on joku ihme... dollarimerkki sydämi. Mä haluan katsoa, mikä tää on. Ennen kuin mennään Dutchille. Jos tää olisikin joku mielenkiintoinen setti. Jos me päästään tänne. Huh? Mikä tää? Pääsikö mä jotenkin tänne sisälle? Jostakin. Hyppään tämän kaverin niskaan täältä katolta.
Mennään se alas. Kuka sä oot? Mitä sä haluut? Gwen Hughes. Start picking out a box for yourself if you don't got that money to owe Leopold Strauss. I need more time. Doesn't everybody? That casket for you? Or you want another? Wait. I can get it for you. But, Mitä? Come with me to the churchyard. And stay close. Hmm? Alright. Okay, mom. Oh, this ain't right. I'll get you your money, but, well, you'll see. What ain't right is borrowing money you can't pay back. I guess you're correct, but, this, it ain't exactly right, what we're doing. You ain't the first to put his hand in the collection box, and you won't be the last. Rest a little easier knowing church has been taking more than they need off poor folks since time began. Well, like I said, well, the morality of the matter is a little more confusing than that. Siis meinaatko nyt ryöstää joku haudan vai mitä sä nyt oikein änkytät sinne? Mun ei pitänyt kuvata näitä, mutta en mä nyt muistanut, että tää oli tätä sivutehtävää. No, näkyyhän sitä ainakin, että mitä tehdään tässäkin kohtaa. Okay. You head on in the church, I'll keep watch. Well, it ain't in there. It's under here. I'm digging up Mrs. Claypole. Jesus! Well, she got a bunch of jewels in there that she don't need. No, se on tavallaan ihan totta. Ei se niillä mitään tee. Ja ne on turhaan haudattu. Oho. There's a bunch of people here. Oh, I got it. Look, you clear them off, and I'll wait right around here. But don't hurt nobody. We don't want no fuss. No, parempi että sitten kanssa lähde mihkään. Don't be shy, ain't no one around. Just my auntie. Your auntie's long past prudishness. It's disrespect. Get out of here, kids. Move. Come on. I knew we shouldn't have been here. You missed your chance, boy. No itse mä tuon huusin automaattisesti. Mun piti kyllä jotain ihan muuta tehdä, mutta hetkinen, mitäs täällä tapahtuu? Tää ilkivaltaa vai? Ma'am, would you mind clearing out of here for some maintenance work? Oh, gladly. It's about time this place got cleaned up. Okei, se olikin itse asiassa hyvällä asialla, eikä mitään ilkivaltaa. No niin, jätkä. It's all clear. All right. Now go watch the gate. I'll get to this exhumation. Okei. Nyt sitten vahditaan, että kukaan ei tule tänne katselemaan, mitä täällä tapahtuu. Jos ne näkis sen, että mitä toi tekee, niin tuskin kukaan enää haluaisi tulla haudatuksi tänne tai edes käydä koko kirkossa. Se lähti menee, ei tarvi sille ruvata. Hetkonen, kukas tuo jo? Näyttää kovasti tulevan tänne päin. Ei käy. Lähde menee. Hei. I'm sorry, ma'am. The church grounds are closed for maintenance work. Well, it's about time, too. The place was in need of some care and attention. No, hyvä. Tullut sieltä. Missä tää tyyppi muuten on? Mä en oikein kattellut, että mihinkä se tarkalleen ottaen meni. Onko se jossain tuolla? Mä vaan sokeasti luotin, että kyllä se hoitaa tän homma. Ja kai noikin, no niin, tottahan nekin on tänne päin tulossa. Ei nyt on mikään sunnunta, lähtekään menee. Hey look, we're closed for some excavation work. Would you mind? No, I ain't gonna mind you at all. You carry on with your business, we'll carry on with ours. This fella. Oof. Damn choir boy. Just like I'm in it. Get the hell out of this churchyard. Are you boys gonna need yourselves a preacher? You hear this fella?
I heard him all right. We're gonna lick you, bastard! Nyt loppu. Mä voin tätä turpaa vähän vetästä. No niin, he tuo kirkonmaalena. Oi saa. No tipahdan nyt. Oh, noin. Saakeli, hattukin lensi päästä. Todellakaan rupee luuttaa. Se ei olisi hyvä tässä kohtaa. Sitten olisi joku rikosjuttu päällänsä. Noniin. Here's your payment. Oh, forgive me, Mrs. Claypole. What'd you find? Well, she had a brooch here. It looks like diamonds. Not that one. Well, this'll do. Now get out of here before someone sees you. Can't believe it's come to this. All right, well, I'm out of here. No niin. That's more than clear what I owe you. Okei. Okay. No lähdetään me sitten menemään, jos ei toi lähde. Kaveri vähän paskasena siinä. Okei. Okay. Tuleekohan meille joku, että me pystytään ryöstämään hautoja nyt tästä eteenpäin. Ei sillä, että mä haluaisin tehdä mitään sellaista. Voitais mennä tonne. Omaa hautaamme. Okei, no sellainen sivutehtävä nyt tuli sitä kuitenkin kuvattua tähän väliin. Hetkinen, täällä on jotain. Kuunnellaan, mitä asia täällä on. Hey mister, will you give me some money? No totta kai. Otta tosta. Sure. Thank you. Say, where you from? Around. Ain't from around here. Yeah, it was you I'd leave. This town lost its goddamn soul a long time ago. Nothing but nasty, miserable people. Yeah, Grays moved here. A bunch of no-good white trash. Yeah, they somehow got rich about 50 years ago. They moved here, caused a whole heap of trouble. Yeah, I reckon they was... Looking at was Yankee spies during the war and everything. That's so. Yeah, sure. Okay, saatiin vähän tietää juoruja sitten. Hei, onks sulla taas uusi sanomalehti? Mä kyllä taisin ostaa kaikki on, mitä täällä on ostettavissa. Tota noin. Haluaisin kyllä ottaa ton tehtävän tuolta vastaan, mutta mä luulen, että nyt on hyvä kohta pausettaa, kun meillä nyt tuli tämmönen sivutehtävä. Näköjään voidaankin lopettaa tää jakso samaan kohtaan kuin edellinenkin. Muistaakseni tähän me se lopetettiin. Joten mennään vasta seuraavalla kertaa sitten tonne Datsin tykö. Ja mä varmaan tässä välissä sitten taas jotain ehkä, jos kerkiän, niin käyn ainakin ehkä ne velat hakemassa, mitä se mä en muista, mikä se meidän leiri tyypin nimi oli, jolta me saatiin noi velkatehtävät, mutta varmaan ne käyn sitten hakees tossa ja sitä rataa. Mut joo, nyt meikä kiittää seurasta. Muistakaa tilata kanava, katsokaa tuolta lisää videoita, jättäkää tykkäys ja kommenttia, ja muistakaa liittyä myös Discordiin, ja me nähdään sitten seuraavalla kertaa, joten se on moro.